Eli virolaisilla oli tilaisuus Tuplasseuran tiimoilta tässä vanhan kirjastotalon kohdalla. Ja täällä on kansantansseja ja ruokia ollut tarjolla erilaisia. Ja samaan aikaan, samana päivänä, oliko se Karolako sun nimi oli? Selvä. Mä laitan tän tonne YouTubeen ja Facebookiin. Tältä päivältä julkaisuna Seppo Lehto. Voit sieltä sitten googlailla. Hyvää itsenäisyyspäivää Virollekin. Mä en oo siellä nyt muutamaan vuoteen käynyt. Kannattaa tulla. No katsotaan. Mistä päin Viroa sä olit? Tallinnasta. Tallinnasta, no sen läpi on menty. Mutta tämän päivän ensimmäinen ikäehdys, luulin 25-vuotiaaksi, ainakin 16-vuotias Karola Tallinnasta. Se on moro. Kuvaajana Seppo Lehto, virolaistanssia taustalla. Kiitetään. Oli upea päivä hevoskastaneiden varjossa vanhassa kirjastotalossa.